Hei Elina! Hei! Mahtava saada sut tähän mukaan höpöttää vähän enemmän vielä. Sulla oli ihan huikea puhe. Kiitos. Niin mieletön energia, että mä olin ihan kylmiksillä tuon välillä ja jouduin pitää hatusta kiinni. Kyllä jouduin tukastani. Joo. Ei perukki lähtenyt päästä. Joo, se on hyvä. Niin, eikö? Ihan mieletön. Siis mun on pakko aloittaa nyt siitä, että toi sun ihan huikea tahtotila. Et vaikka elämä on kolhinut ja sä oot vetänyt niinku pohjamutia myöten siellä, niin sit se tahtotila siinä, mä hypän ensin siihen nyrkkeilyyn. Että kun sä pääset siihen kehään, sä koet, että se mitä sun elämässä on aikaisemmin tapahtunut, se oli sun koti. Ja tavallaan kaikki se mitä sä oot läpikäynyt aikaisemmin, olikin sun vahvuus siinä kehässä, eiks vaan? Kyllä. Mulla menee ihan siis Joo, mä oon ihan fiiliksissä. Niin, ja sitten se oli se sun voima. Mutta mä sanoisin, että sun vielä isompi voima, mä kuuntelin sua, niin mun tuli mieleen, että mitä sä oot mieltä siitä, että sun asenne, että vaikka et sä osannut kaikkea heti, se ei häirinyt sua ollenkaan. Juh. Vaan sä annoit palaa siitä sun tahtotilassa, oli niin mieletön voima ja sä tiesit, että sä tuut oppii sitten muutakin kuin ne 100 suoraan, millä sä ensin niin kuin vedit. Mistä se tulee? Toi on tosi hyvä kysymys, että tuleeko se sitten niinku sieltä, mistä mä oon kotoisin, eli Porista. Vai tuleeko se geeneistä? Kyllä mä uskon, että se tulee niinku eletystä elämästä. Niin. Ja mullahan oli niinku silleen, että kun mä oon tosi nuoreen ikään mennessä kokenut tosi paljon erilaisia ja ehkä semmoisia asioita, mitä ei sen ikäinen ja nuori lapsi tai teini olisi tarvinnut kokea tai ei todellakaan, mulla tavallaan, ja sitten kun mua sanotaan niin kuin rohkeaksi, ja mähän en miellä itseäni yhtään rohkeaksi, vaan se on mun tapa elää, se on ollut mun tapa selviytyä. Että mennä eteenpäin tavallaan just sillä asenteella, että se on niin kuin pelastanut mut. Ja sitten sitä, että jotenkin semmoinen myös usko itseensä, että vaikka ei nyt ihan osaakaan, mutta silti se voi mennä, että se ei haittaa. Mm. Eli sulla on asenne siihen, että kun mä teen töitä, niin mä opin näitä asioita. Kyllä. Sitähän on itse asiassa tutkittu, että miten meidän uskomukset ja meidän ajattelut vaikuttaa meidän käyttäytymiseen. Ja mehän ollaan vähän niin kuin kahta laaria, että me ollaan niitä avaria ajattelijoita, jotka sä oot selkeästi, joka vaan tekemällä töitä, sä tuut oppii, sä et mieti, että sä teet virheitä, koska kaikki on oppimiskokemuksia. Ja sitten on niitä, jotka alkaa pelkää ja alisuorittaa, ettei ne tekisi niitä virheitä. Kyllä. Koetko sä, että sä kuulut ehdottomasti tähän avaraan ajattelijaan? No joo, siis ehdottomasti ja nyt tehdään niin kuin mä hain sanoa, että mä voin tehdä mitä vaan. Mm. Et nyt sen jälkeen, kun mä oon lopettanut urheiluuran, niin mä voin tehdä ihan mitä vaan. Mm. Että niinku, tavallaan mä en rajoita itseäni yhtään. Mm. Että mikä vaan tulee vastaan, niin okei, että jos se tuntuu hyvältä, niin let's go. Aivan mahtavaa. Mä pystyn samastumaan vähän itse tohon kanssa. Onko se ollut sulla aina vai oletko sä huomannut, että se on tullut jossain vaiheessa? Kun sä tuossa mainitsit, että sulla on ollut niitä syviä vaiheita. Mä itse uskon, että ne on äärettömän tärkeitä meidän oppimismatkalla löytääksemme itsemme ja niitä omia vahvuuksia ja sitä potentiaalia meistä. Niin onko sulla ollut se aina vai onko se tullut noiden kokemusten kautta, niiden syvien polkujen myötä? No siis sekä että. Mutta kyllä just niinku, siis isoin kasvu tapahtuu kivussa ja siellä rotkon pohjalla, kun sä päätät, että sä lähdet kiipeä ylös. Ja just se, että vaikka mulla on ollut tosi vaikeaa tai jossain kohtaa, niin mä en ole oikeastaan koskaan luopunut siitä edes pienestä. Mulla on aina ollut edes pieni toivon kipinä siitä, että vielä niin kuin aurinko paistaa ja tulee se parempi aika. Ja tavallaan myös mikä mun vahvuus on ollut, että mä oon vaikka mä en ole nähnyt mihin mä meen, niin mä oon kontannut vaikka eteenpäin. Sitten mä muistan itse asiassa, kun mä oon ollut yläasteella ja mulla on ollut siellä aika vaikeeta, niin mä muistan, kun mä oon joskus lähtenyt sieltä ovepaukkoon ja ollut silleen, että musta tulee vielä jotain. Mä en tiedä, mitä musta tulee, mutta musta tulee vielä. Että mulla on ollut se sisällä semmoinen. Niin kuin, ja totta kai niin kuin, mä oon hakenut myös paljon hyväksyntää, mikä on myös niin kuin, ajana mua tosi paljon eteenpäin esimerkiksi nyrkkeilyssä. Niin on se, että mulla on sanottu, että susta ei niin kuin, tuu mitään ja että sä tuu pärjää elämässä ja tollaan. Ja sitten mä oon ollut silleen vaan, että watch me. Just näin, gonna show you. Ne. Show me the money. Show me the money. No niin, se oli huono, se oli siitä leffasta. toinen asia, mikä musta oli mielenkiintoista, että sä sanoit, että sä oot vähän niin kuin koko elämäsi etsinyt elämän tarkoitusta.
tähänkin kyllä pystyn itse hyvin samaistumaan. Ootko sä mielestäsi löytänyt sen nyt? Tavallaan on. Ja, tai siis tavallaan. No, elämän tarkoitus, siis olen. Ja mun mielestä elämän tarkoitus on elää niin kuin omana itsenäs, oman näköistä, omaa polkua, auttaa muita, mihin pystyy, mutta ensisijaisesti auttaa aina itseään, koska jos et sä voi itse hyvin, et sä voi auttaa ketään muuta, sulle ei voimavaroja, niin kyllä niin kuin mun mielestä tossa on niin semmoiset niin kuin tosi vahvat palikat, mitkä on niin kuin elämän ja tavallaan tuo sitä elämän tarkoitusta myös. Ja just sitä, että me ollaan kuitenkin jokseenkin lauma-eläimiä ja tarvitaan toisiamme ja tota, et ei tarvitse pärjää yksin. Mä oon tosi paljon pärjännyt yksin. Niin sen kelkan olen kääntänyt. Se on aika iso kelkka. Juu. Alkaa luottaa toisiin. Kyllä. Että voi nojata. Just näin. Mutta nyt sä oot siinä tilanteessa, että sä voit nojata. Ja se kannattaa. Se on niinku, koska just sitä, että minkä takia tarpoo täällä yksin, kun voisi olla niinku ihmisiä, joihin tukeutua. Ja just sitä, että mullakin on niin kuin joka kerta, koska mä oon tehnyt isoja ratkaisuja elämässäni, ollut aina edes se yksi, ketä on silleen, Ellu mene. Että tavallaan vähän niin kuin pompa antaa sitä, että tonne noin mene vaan. Niin se on tosi tärkeää. Nyt kun sä katsot taaksepäin sun polkua, niin puhutaan tästä elämän tarkoituksesta vielä sen verran, että koetko sä, että kaikki ne, mitä sulle on tapahtunut sun elämässä tähän mennessä, on auttanut sua olemaan tänään tässä? Todellakin, siis enhän mä olis tässä, jos ei sitten kaikki olisi tapahtunut. Mä oon siis oikeasti niin kuin tosi kiitollinen ihan kaikille, joka ikisellä kokemuksella. Mä oon tarvinnut joka ikisen kokemuksen, mitä on ollut siitä, että mä voin olla nyt tässä ja voida hyvin. Koska ilman sitä kipua ja niitä kaikkia, niin olisiko sitä kasvua tapahtunut? Olisinko mä kyseenalaistanut asioita? En. Jos olisi tyyli vaikka ollut aina vaan urallakin niin kuin voittoa. Mä olisin tyytynyt siihen, mitä mä oon. Mä olisin se ensimmäisen valmentajan kanssa edelleen. Just näin. Ja mäkin jotenkin ajattelin sitä, että jos me ruvetaan elää näin ja vähän niin kuin pitää itsemme piilossa ja alisuorittaa, eikä uskalleta ehkä ottaa niitä askeleita itsemme kanssa ja kohdata niitä mörköjä, mitä meillä kaikilla on, niin me jäädään myös tähän näin. Kyllä. Mutta kun sä sukellat ja sä kohtaat ja pysähdyt niin hetkiin, niin sit se sun skaala. Että sit kun sä oot onnellinen, niin herra Jumala sä oot onnellinen. Jep, just sitä. Ja sit kun sä oot syvissä vesissä, niin sä olet todella syvissä vesissä. Jep, juu, kyllä. Ja toki niin kun mä huomaan, että itsellä onneksi se skaala on myös vähän pienentynyt. Mm. Että just jossain kohtaa niin kun ollut tosi silleen, että on ollut tosi syvällä. Sitten meneekin yhtäkkiä tosi korkealla. Ja sitten taas, että niin kun on pystynyt vähän hallitsemaan sitä, että ei mene oikeastaan enää edes kauhean syvälle. Toki korkealla, mä tykkään aina olla korkealla, mutta silleen, että mä pystyn niinku jo itse niinku rauhoittamaan, että mullahan on, niinku, siis mä rakastan olla ylikierroksilla, mutta mä osaan nyrkkeilyn kautta pelaa mun hermostolla jo, että mä niinku huomaan, että koska mä oon ylikierroksilla ja tota, mä meen jonkun aikaa ja sitten mä oon silleen, että no niin, nyt lähdetään rauhoittua, että mä tunnistan sitä, että se on vain ja ainoastaan nyrkkeilyn ansiota. Tuo on hirveän hyvä, mitä sanoit. Mikä sun työkalu on siinä tilanteessa, kun sä oot ylikierroksilla? Niin onko sulla siihen joku semmoinen vinkki muille, koska mehän kaikki ollaan välillä ylikierroksilla töiden ja elämän tilanteiden takia. Niin on aina hyvä jotenkin jakaa niitä työkaluja, että juu. Mikä sulla olisi? No itselle on siis maailman yksinkertaisin asia, menee luontoon. Siis sitä, että niin kuin luonto on maailman parasta. Luonto ei vaadi sulta mitään muuta kuin, että sä pidät sen puhtaana. Ja se ei niin kuin... Mä itse lähden aina luontoon kallioille. Mä rakastan kallioita, mä rakastan vettä ja jotenkin näkee sen kauneuden ja miettii sitä kaikkea, että siellä ne kasvaa ja mikä se kiertokulku on. Ja se on jotenkin tosi pysäyttävää ja että siellä voi niinku hengittää ja että kukaan ei vaadi sulta mitään. Yksin luontoon ja sitten vielä vähän hyvää musaa korville. Ja itse mä tykkään tietysti liikkua siinä samalla, että juosta tai pyöräillä. Että mulle niin kuin liike on vähän silleen, että mä en mitenkään rentoudu kauheasti, että mä vaan makaisin. Totta kai mä niin kuin myös makaan joo niin kuin sohvalla ja näin, mutta en silleen, niin kuin, että se ei ole mulle sellaista, että näin mä nyt rauhoitun. Ja sitten tietysti yksi hyvä on myös ihan vaikka piikkimatto, siis iltaisin laittaa. Tai joskus mä päivälläkin makaan hetken piikkimatolla. Ja tota, ehkä noin on se, että omaa aikaa, hengitä, luonto, niin on mulle ainakin silleen tosi toimiva. Sä sanoit, että on hengitä. Onko hengitys missä roolissa nyrkkeilyssä?
että onko, tapahtuuko se, mietitkö sä sitä, että onko sun jotain hengitystekniikkaa siihen, joka rytmittää sua siihen lyömiseen vai tuleeko se jotenkin ihan luonnostaan intuitiolla? Joo, kyllä se tulee, hengität silloin kun kerkeet, mutta kunhan hengität. Niin. Mutta täytyy sanoa, että ennen matsia, mullahan oli myös tämmöinen, niin kun mä oon astunut kehään, niin taistele pakkene lamaannu. Ja mä oon lamaantunut tosi monta kertaa kehässä. Ja silloin kun mä lähdin työstää tätä, että miten mä estän sen lamaantumisen, niin silloin mä aloin hengittelee ja taputtelee ja koskettelee itseeni, että Elina, kaikki on hyvin. Että mä aloin niin kuin silittelee itteeni ja siinä niin kuin syvää hengitin ja keskityin siihen hengitykseen. Niin se sai mun niin kuin kehon silleen, että okei, että tässä ei olekaan mitään niin kuin hätää. Että ei tarvitse laittaa sellaista lamaantumista, taistele pakene fiilistä, niin kuin moodia päälle. Tämähän on hirveän hyvä tekniikka, siis ihan vaikka arjen ja kiireen keskellä pysähtyy tämä, mitä sä silittelit itseäsi tavallaan. Niin kuin, pitäisi vähän enemmän osata silitellä itseään. Niin pitäisi, ja just sitä. Ja se on ollut myös tosi tärkeä, niin kuin, se on ollut mulle niin kuin matka myös siihen niin kuin itsestään välittämiseen, itsestään rakastamiseen, koska se on, mä en ole oikeastaan koskaan sitä tehnyt, kunnes sitten aloin niin kuin keskittyä siihen tai jotenkin silleen, että oikeastaan mä huomasin, että kaikki mikä mun ympärillä oli ja ympärillä oli aika paljon niin kuin semmoista vääränlaista ja en osannut vetää rajoja ja annoin, mua on käytetty tosi paljon hyväksi ja silleen, mä oon silleen, että toihan kaikki mitä mun ympärillä on heijastus mun sisäisestä olosta. Yes. Ja nyt tästä sisäisestä olosta, niin edelleen sama. Niinpä, se heijastus mutta on, eri maailma. Kyllä, eri maailma, just näin. Se on jotenkin sillä tavalla, että tässä elämässä se ainut tapa löytää se onnellisuus on kääntyä sisäänpäin. Siis, mikään ei muutu. Sä voit aina, me jotenkin rakennetaan aina sitä elämää niin, että mä oon sitten onnellinen, kun tulee jotain tuolla ja mä saan vähän isomman sitä ja isompi koti ja parempi työpaikka. Ja sitten moni etsii merkityksellisyyttä siitä, että pitää vaihtaa työpaikka, joka se työ itsessään olisi jotenkin merkityksellistä. Joo. Että se tekisi sitä merkitystä. Mutta mä en jotenkin usko siihen. Mä uskon siihen, että se merkityksellisyys tulee siitä, että sä löydät merkitystä itsestäsi. Kyllä. Koska mulla on niin konkreettinen. Mä voitin Euroopan mestaruuden masentuneena. Sitten mä olin vaan silleen, että no niin, nyt mulla on tää vitun mitali tässä, että nyt mun pitäisi olla onnellinen ja mä voin huonommin kuin koskaan. Niin silleen, että että ei sitä voi sitä onnellisuutta, niin kuin mikään ulkoapäin tuleva asia ei täytä sitä tyhjyyttä sisällä. Että sun pitää just itse täyttää sitä tyhjiä sisältä ja niin kuin mennä itseesi ja itse reflektoida. Ja ammattiapu, siis terapia on ollut tässä itsellä ainakin niin kuin tosi iso osa. Ja tosi tärkeä. Ja pitäisi olla siis ihan mun mielestä niin kuin ohjelmassa ja laissa sille, että jokaisella olisi jonkun verran terapiaa niin kuin vaikka jo siinä nuorena aikuisena. Tai se pitäisi jotenkin meidän koulusysteemiin eikö rakentaa. Tätä? Jep, eikö tätä? Just sitä. Ja sitten just näitä työkaluja sinne jo heti nuorena opetettaisiin. Jep. Että sulla olisi jo heti ne käytössä, ettei tarvitsisi aina sen kovimman kautta mennä. Joo. Tietysti sitten on aina näitä, ketä niin kuin minä, että enhän mä olisi oppinut, jos en mä olisi mennyt kovemman kautta. Nyrkeily on tasan ja ainoa, mikä on ollut tarpeeksi kova, tarpeeksi luja, tarpeeksi kauhea siihen, että mulla menee oppi perille. Eli elämä on paras opettaja. Kyllä. Kun sen katsoo niin sen silmin. Todellakin, juu. Sä sanoit, että sulla on vahva intuitio. Sä näytit niin hyvin tuosta, että tulee täältä. Joo. Sä myös osaat kuunnella sitä. Joo, ja siihenkin on ollut niin kuin matka. Mulla on ollut aina tosi, niin kuin, mä koen, että mulla on aina ollut tosi vahva intuitio, mutta en ole aina luottanut siihen. Ja sitten tavallaan se eka ajatus, niin sitten alankin ei, ja menen siihen tokaan, ja aina huomannut, että se eka, että god damn it. Mutta sitten kun tarpeeksi monta kertaa senkin niin kuin huomaa, on silleen, että niin sit mä vaan on silleen, että nyt mä vaan niin kuin kuuntelen sen ekan ajatuksen, mikä tulee, ja sitten plus siihen se mun fiilis. Mikä fiil? Tuleeko semmoinen kutkutus tänne? Jos alkaa painaa rinta, mä oon heti rajatkin. En lähde. Tämä on mahtavaa, sä koko ajan tuut sun kehoon. Ja. Eli sulla on ihan huikein vahva yhteys kehoon. Ja tämähän on meillä nykypäivänä jotenkin se, että me ollaan hukattu se. Että me ollaan niin paljon täällä. No, onko ihme, kun me ei olla niin luonnossa? Juuri näin. Niin tavallaan se yhteys, miten sä sanoisit ihmisille, että ne vois vahvistaa tietenkin se luonto, minkä sä jo sanoit, ja sit sä teit jo tämänkin. Niin onko sulla jotain muuta sellaista? Esimerkiksi, miten sun ajattelu oli silloin, kun sä olit niissä syvissä vesissä, niin onko sun ajattelutapa muuttunut? Oliko sulla silloin semmoista negatiivista ajattelua,
ja joka ruokki sitä. Sitten lähdikö sä muuttaa sitä tietoisesti vai muuttuko se siinä matkalla, kun sä lähdit työstää asioita ja annoit tulla niiden näkyväksi? No vähän sekä että. Kyllä mä oon aina siis ollut just semmoinen elämän pohtija ja että mulla on tosi tärkeää, että just se merkityksellisyys ja kaikki nämä. Mutta sitten mä just ajauduin vaan niin selkä seinää vasten niin monta kertaa ja ratkon pohjalle ja mihin ikinä. Mutta tavallaan just niin kuin mä sanoin, että vaikka mulla oli kauheita ajatuksia ja mulla on ollut itsetuhoisia ajatuksiakin, niin mun silti oli se edes se pieni, se toivon kipinä. Siitä mä en koskaan irrottanut silti. Mä oon silleen, että oikeastaan kun mullahan on se kirja tullut, ja mä oon siis puhunut viimeiset 2,5 vuotta mun urasta nauhuriin, ja mä en ole itse siis näitä kuunnellut, mutta kirjastakin lukee, ja sitten mun kirjakirjoittaja aina kuunnellut, niin se on itse asiassa hauska, kuinka monen valitusvirreni semmoiseen, että mun äänikin on ihan semmoinen heiveröinen, mutta silti mä päätän ne nauhoitan siihen, että no huomenna on uusi päivä ja ehkä tämä tästä ja kyllä täällä joku tarkoitus on. Ja, että siellä on tosi paljon tällaista, että vaikka on ollut rankkaa. Sä oot aina luottanut siihen, että elämä järjestää ja kantaa. Kyllä. Missä hetkissä, kun et ole itse ehkä luottanut itseesi, niin sä oot luottanut elämään. Onko kyllä, näin? Juu. Se on huikea voima. Se on. Ja just sitä, että nykyään mä pidän elämää ihan siis semmoisen niin kuin esteratana. Ja se on oikeastaan, niin kuin, jokaisella tulee esteitä. Tulee välillä vähän isompia, pienempiä, tulee pikkuratkoja tai ylityksiä, whatever siellä on. Mutta niin kuin, se on sun valinta, että miten sä ne ylität. Tai että lähdetkö sä edes ylittää niitä. Kyllä mä kannustan aina lähteä niin kuin testaa, koska mä uskon, että sul tulee just ne opit ja vaikeudet sun elämään, mitkä sä pystyt niin kuin menee läpi. Vitsi, ihana kun sanot noin. Mä uskon itse tuohon kanssa ihan täysin, että sulle annetaan vaan sen verran, kun sä jaksat kantaa. Kyllä, just näin. Jossain vaiheessa elämää itse tätä kyseenalaistin nuorena ja joku viisaampi sanoi mulle ton. Ja sitten se oli mulle semmoinen, että okei, että ehkä mä oon näin kova pää, että mua pitää heitellä flyykeleillä ja haloillaan. Niin, just tätä. Että jos tämä annetaan mulle, niin mä löydän tähän jonkun keinon. Joo. Että miten mä voin oppia tästä? Mitä elämä kertoo mulle tästä tilanteesta? Kyllä. Sä sanot, että sulle sanotaan usein, että sä oot tosi rohkea. Joo. Siihen hän hyvin tiiviisti kylki kylkeen liittyy pelko. Joo. Koska ilman pelkoa ei ole rohkeutta. Kyllä. Mitä pelko sulle merkitsee? Pelko on yksi tunne, mitä mä en kuuntele. Mä voin ottaa siltä viestin, että mistä tämä pelko nyt tulee. Ja sit on erilaisia pelkoja. Ja mullahan on ollut tosi vahva siis hylätyksen tulemisen pelko. Se on ollut mulla niinku tosi vahva ja oikeastaan mä en tiedä, se voi olla, että se tulee aina kulkea jollain tasolla mun elämässä. Mutta se, että mä en anna sille niinku valtaa ja mä en anna pelon hallita mun päätöksentekoa, enkä sitä, että okei, että mua pelottaa, niin mä en tee. Mulla ei ole koskaan ollut tätä, vaan ehkä päinvastoin, että jos joku pelottaa, esim. Vaikka nyt 2 päivää sitten hyppäsin tandemhypyn. Mä näin. Joo, ja siis silleen. Crazy. Joo, ei mä oon nyt silleen kauheasti jännittänyt, mutta sitten kun mä menin sinne lentokoneeseen, niin mä pidin siitä hyppymestarin lahkeista kiinni ja se oli ihan kauhu. Mutta sitten mä olin vaan, okei, okay, mutta itse asiassa mun täytyy sanoa, että mä oon myös hyväksynyt kuoleman. Tiedätkö, että okei, tästä tuli nyt aasisiltaan siihen, että silloin kun mä nyrkkeilin vielä ja mä lensin paljon ja mä vähän inhoan laskeutumista. Ja me ollaan lennetty, tiedätkö, halvoilla potpurikoneilla ja tiedätkö, siellä Siperiassa, Minskissä, tuolla, kun se kone tärisee, se ei pääs laskeutuu. Ja mä muistan, että mun kela on ollut silleen, että jos mä nyt kuolen, niin mä tuun katua, että mä en lopettanut nyrkkeilyä. Ja okay. Nyt että tässä ihan alkuvuodesta, kun lensin, ja oli taas silleen, että oli vähän sumusta ja että se laskeutuminen oli hankalaa. Ja mä mietin, että jos mä nyt kuolen, niin mä en kadu mitään. Vitsi, tuo tunne on voimakas. Jep, ja sitten silleen, että just se, että siihen pelkoo, että okei, että jos mä nyt kuolen. Tavallaan, että mä hyväksyn sen, että no mutta nyt mä en niin kuin kadu tällä hetkellä mitään, että jos kävisi näin. Totta kai mä tuun elää pitkän elämän ja kaikkeen, mutta niin kuin sitä, että myös niin kuin hyväksynyt sen, että tiedätkö sen kuoleman. Ja mun mielestä, koska sitä me myös pelätään, kuolemaa ja tullaan hylätyksiä, mitä ikin lie. Meni vähän diipeiksi, mutta. Ei, kun ihan hyvä, musta pysytään diipeissä. Ihmisillähän on siis, kaiken takana on se kuoleman pelko.
Niin. Niin sehän vaikuttaa ihan valtavasti ja pelko yleensäkin. Aivotutkijathan on havainnut, että jos pelko otettaisiin pois meistä elämästä ja meiltä kokonaan, niin meillä jäisi yksi henkisen kasvun tärkein tekijä pois, joka on itsensä voittaminen ja sitä kautta vapautuminen. Boom! Nimenomaan. Että loppukädessä niin kuin mun suhtautuminen pelkoon on niin, että se on kaveri, se on yksi tärkein opettaja mulle. Kyllä. Mutta mä itse nuorena joutunut kohtaa elämän rajallisuuden, että mulle ei annettu paljon elinaikaa enää. Ja silloin mä pysähdyin sen pelon äärelle. Ja sen jälkeen mä en enää ole pelännyt kuolemaa. Ja. Mä päätin silloin, kun mun elämä sitten jatkuu, että mä aion elää ja tehdä valintoja, koska kenen elämää mä elän. Just tätä. Niin. Ja toi just se, että kun on ollut siellä niin kuin rotkossa ja miltä se tuntuu ja kun sieltä pääsi ylös, niin on silleen, että on vaan jotenkin niin kiitollinen elämästä ja auringosta ja luonnosta ja pilvistä ja ihanista ihmisistä ja niin kuin kaikesta, niin jotenkin on silleen niin kuin osaa arvostaa sitä, eikä pidä silleen itsestäänselvyytenä. Enää se mitään. Niin, että se on myös silleen, ja on jotenkin kiitollinen elämälle. Voiko sun mielestä elämän yksi tarkoitus olla onnellinen? Mun mielestä se on. Mm. Ja just sitä, että mikä on mun, mut kysytään mikä on nyt mun unelma tai näin, niin mun unelma on vaan olla onnellinen. Ja sitä mä oon ja sen kanssa mä niinku teen töitä myös, että se pysyy. Niin sehän ei tarkoita sitä, että kun sen on kerran löytänyt, niin että sitten se on rest of my life. Ei. Joka päivähän pitää tehdä ihan valtavasti töitä itsensä kanssa, että valitsee, miten asioita katsoo, miten niihin reagoi ja niin päin pois. Juu. Onko tämä sulle sellainen elämäntapa nykyään, että sä vahvistat näitä asioita, koska myös on tutkittu, että se mihin me keskitytään, se kasvaa. Juu, ja sen on huomannutkin. Tai tavallaan just silleen, että meillä on kauheasti kaikki tosi negatiivisia sanontoja täällä. Se, kenellä onni on, se onnen kätkeköön. Ja, kuka kuuseen kurkottaa, niin, se katajaan ja, kapsahtaa. Juu, just näin. Ja siis ihan jotain silleen. Ja nämä on niin kuin, jotenkin on havahtunut siihen, että what? Ja just silleen, että ei nyt kannata, että kohta sä tiput sieltä. Silleen, ei mun tarvitse tippua. Että mä oon ansainnut ja mä voin, mulle voi olla koko loppuelämä hyvää ja onnellista. Mutta totta kai se vaatii niinku töitä. Et, ja totta kai mulla tulee niinku hetki, kun mä oon silleen, että oi god, mä oon väsynyt. Tai niinku, no ei ole kyllä tullut ihan sellaista elämän paskaa. Ei ole kyllä tullut tällaisia fiiliksiä. Mutta tiedätkö sä, että et tulee kuitenkin silleen niinku downsea. Se on elämää, se on ihan normaali. Exactly. Totta kai niinku, ei niitä tarvitse pelästyä. Ei se tarkoita sitä, että kun mä oon nyt onnellinen, niin mulla ei huonoja päiviä. No hell yes. Mutta ei nyt silti ihan kauheasti, mutta tiedät sä, että niin kuin kaikki tunteet silti mahtuu edelleen onnelliseen elämään. Todellakin, mutta niihin ei jäädä sitten ehkä kiinni. Halutaan heti ruveta rakentaa sinne vähän positiivisempaa. Ja niissä ollaan niin kauan kiinni, kun tavallaan se vaatii, se aika tarvii. Että ei myöskään silleen, että ei mitään toksista positiivisuutta. Että okei, että nyt tuli tämmöinen, että juu, no niin, ja eteenpäin. Että silleen, että mä yleensä annan itselleni silleen, että okei, että nyt tuntuu tältä, että tämä on niin kuin paha asia, että nyt mä oon tässä niin kauan kuin tarvii, mutta yleensä niin kuin se on silleen päivää, kaksi, joskus tietysti riippuu vähän asiasta, mutta et se ottaa sen ajan, minkä ottaa ja sitten niin kuin tekee sen valinnan, että okei, että nyt eteenpäin. Mä en ole myöskään kauhean takertuja, että mä niin kuin tykkään mennä silleen. Eli sä et jää niin kuin svatuloimaan historiaa ja katkeroitumaan asioista? En missään nimessä. Mun mielestä katkeroituminen on yksi niin kuin vähän syöpä. Että katkeroituminen aiheuttaa sulle niin paljon fyysistä ja psyykkistä huonoa, että siis mäkin olisin voinut katkeroitua niin kuin niin monta kertaa. Mutta mä en koskaan tehnyt sitä, koska se olisi aiheuttanut vaan mulle pahaa oloa. Että tavallaan mä koitan sen, että okei, että tää oli väärin, mua kohtaa tehtiin väärin, mutta mitä tästä opin ja niin kuin ottaa sen, että katkeroitumisen voi vaikka kääntää inspiroitumiseksi. Sitä, että, toi on hyvä. Että onkin silleen, että okei, ottaa sen niin kuin haasteena, että okei, mulla tuli tälleen ja tavallaan myös kateus, että jos on kateellinen, niin inspiroituu siitä mieluummin kuin katkeroituu, että nyt tollakin on tollasta ja tollakin on tollasta. Niin, tuo on vähän suomalaisessa mieli jotenkin aika syvällä. On tosi syvällä, mutta kyllä mä uskon, että se paranee, mutta joo, onhan sitä. Musta jotenkin tuntuu, että sun energia on niin voimaannuttavaa ja sellaista parantavaa,
että ihan varmasti ne sun kaikki kokemukset, mitä sun elämässä on tähän mennessä ollut, niin on inspiraatiota niille muille, jotka nyt on niissä vaikeissa paikoissa. Mieti, miten iso tarkoitus silläkin on. Jep. Just tää ja oikeastaan just niin kuin kun on ollut niissä vaikeissa hetkissä, niin mä oon silleen, että no ehkä mun pitää käydä nää, että ja nyt sä puhuu niitä ääneen, että mä voin auttaa jonkun muun kipuun tai hetkeen. Jep. Että silleen, että mun on pitänyt käydä läpi ja nyt mä saan niin kuin auttaa, koska mä rakastan auttamista muutenkin. Ja olen auttanut ensin itseäni ja nyt sitten kun voi hyvin ja elämä rullaa, niin voi auttaa toisia. Ihana. Mitä sä nyt, kun sä katsoisit taaksepäin, niin sanoisit sille Ellulle, kun se meni eka kerran kehään ja se lähti matkaamaan? Voi voi. Mä sanoisin hänelle, että sä oot tosi tärkeä, sun ei tarvi niinku, että sä oot tosi rakas. Mä halaisin sitä ja että sä oot upea ja tärkeä sellaisena kuin sä olet. Sun ei tarvi yrittää mitään muuta. Ai kauhean, mulla tulee ihan kyyneleet. Meidän pitäisi enemmän osata sanoa tätä itsellemme. Kyllä. Sitten musta tuntuu, että se on myös vähän silleen, jotenkin semmoinen itserakkaus koetaan hirveän negatiivisena. Ja sehän ei sitä ole. Että just silleen, että uskaltaa olla silleen, että hei, että niin kuin ensinnäkin, jos puhutaan vaikka rakkaudesta. Silloin kun mä en rakastanut itseäni, mun ympärillä oli ihmisiä, niin kuin mä olin parisuhteessa tavallaan sellaisten kanssa, ketkä kohteli mua huonosti ja mä en vetänyt rajaa ja käytti hyväksi näin. Nyt kun mä rakastan itseäni, mulla on maailman kiltein, lempein, ihanin kumppani mun vierellä. Ja se on taas niin kuin heijastus siitä, että kukaan ei voi rakastaa sua onnelliseksi tai ehjäksi tai mitään muutakaan. Sun pitää tehdä se itse ja sitten se tulee vaan, että tavallaan mä elin niin onnellista ja hyvää elämää. Ja mä olin silleen, että mä oon ihan, siis en mä edes tarvi ketään. Ja sit se tuli ja sit mä oon vaan silleen, ai mikä ihana plussa niin kuin tähän, että nyt elämä on niin kuin vieläkin parempaa. Eikö se ole vähän niin, että niin kauan kun me jotakin odotetaan saavamme jotain, että jotain tapahtuisi tai ihmiset etsii parisuudetta ja sitä onnellista rakkautta ja sitä jotain, niin se ei kyllä varmasti tuu. Mutta sitten kun sä oot sinut sen kanssa, että mä en tarvi sitä, niin sitten yhtäkkiä se elämä heittää sen sun eteen, kyllä, kun sä vähiten odotat. Kyllä. Eikö tämä ole vähän kaikkien asioiden kanssa? On, siis todella niin. Just tätä. Ja sen takia jo just niin kuin on jotenkin päästänyt irti kaikesta. Ja jotenkin vaan silleen, että menee elämän flowssa. Toi on ihan siis, toi on niin parasta. Ja mitä enemmän luottaa siihen flowhun, sitä enemmän elämä alkaa avaa sellaisia ovia, kyllä, sulle, mitä sä et ikinä olisi voinut kuvitella, jos et, kun sä muuten ehkä menisit tällä, että mä oon menossa tohon, niin mun pitää saavuttaa toi, niin sä et näe edes niitä. Kyllä. Mutta se vaatii hurjaa luottoa. Se vaatii, mutta just sitä, että luottaa vaan. Ja tietysti myös niinku tekee asioita sitä kohti. Että kyllä se niinku, että jos sulla on joku unelma, niin fake it till you make it. Niin kuin oikeasti se myös sitä, että sit kun sä alat pikkuhiljaa niin kuin silleen, että jos sä haluat, että mä haluan vaikka, no mulla esimerkiksi, että mulla olisi ihanaa, että mä voisin kuvata niin kuin ulkomailla käydä, niin sit mä aloin niin kuin tekee sitä, ennen kuin mä tavallaan, niin kuin, ennen kuin se on silleen niin kuin vaikka mun työ tai mitään, niin kuin askeli sinne kohti. Just näin. Mä otan vielä kiinni tuosta rajojen vetämisestä, koska jotenkin musta tuntuu, että se on myös hirveän tärkeä aihe. Se on todella tärkeä. Sehän vaikuttaa ihan kaikkeen. Kyllä. Kerro vähän siitä. No just niin kuin mitä mä oon tässä puhunut, että mulla ei ole ollut mitään rajoja. Ja mun on ollut, että mä oon sanonut muille kyllä ja itselleni ei. Ja sen olen tuntenut nahoissani. Ja just sitä, että oon joustanut. Mä oon joustanut niin kauan, että se puu katkee. Ja oikeastaan just se, että mikä teki mun elämästä niin kuin onnellisempaa ja parempaa, on se, että mä aloin vetää rajoja, koska ei se ole sen toisen vika, että mä en voi syyttää ketään, mä en voi syyttää mun valmentajia tai mitään niin kuin, ihmisiä siitä, että miten ne on mua kohdellut, koska minä olen antanut luvan sille. Just näin. Minä olen heille ollut sille, että kyllä tämä on ok. Sitten kun mä vedän rajat, hei, että toi tuntuu pahalta. Tai ihan vaan alkaa sanottaa, miltä susta tuntuu. Se on mun mielestä tosi tärkeä sille, että jos joku sanoo tökerästä, sit voi sanoa, että toi tuntuu musta tosi pahalta. Niin silloin se ei voi sitä, että ei se voi sun tunnetta törpätä. Tai jos törppää, niin sitten on ehkä silleen, että
Bye. Niin nimenomaan. Hyväkin, että turpa. Joo. Onks toi rajojen vetäminen voiko se olla sitä, kun sä sanoit tuossa, että sä oot aina halunnut hirveästi auttaa ihmisiä? Niin mä en tiedä, onko sä koskaan kuullut tämmöistä pelastajabakteerista, niin kun tiedät sä, joka aina aloittaa itsensä viimeiseksi, että kaikilla muilla on kaikki hyvin. Tunnistatko itsensä siitä tällaista? Ja voisiko se olla syy siihen, että niitä rajoja on ollut vähän vaikeampi vetää, koska sulla on aina ollut niin tärkeää, että kaikille on kaikki ollut hyvin. Ja sä oot viimeiseen saakka siirtänyt itsensä viimeiseksi, että niillä muilla on kaikki hyvin. Juuri näin. Ja just noin. Ja ei ole halunnut niinku pahaa mieltä kelleen. Että ottaa sen pahan mielen ennemmin itselleen. Toi en ole muuta koskaan kuullut pelastajabakteeri. Toi oli hyvä. Mä oon ollut semmoinen kanssa. Joo, hauska sanonta. Eikö ole? Mutta kyllä mä edelleen tykkään siitä, mutta mä teen sen niinku omien rajojen puitteissa. Tämä rajojen vetäminen, senkin voi monesti miettiä, tai moni saattaa miettiä sitä, että se on jotenkin kauhean itsekästä ja sitten sä niinku mietit vaan itse. Se on ihan höpölöpö. Ihan sehän on tervettä. Jep, just sitä, että siis todellakin terveet rajat. Niin. Ja just silleen, ja oikeastaan huippu-urheilu auttoi mulla myös, että semmoista tervettä itsekkyyttä. Ne urheilijathan on tosi itsekkäitä, koska niillä on ne just fyysisesti ja psyykkisesti, joka päivä pitää olla parempi, niin se on aika kapeata. Mutta mä en silti ihan koskaan mennyt ihan niin pitkälle, mutta jotenkin siis sama kuin itserakkaus ja rajojen vetäminen, niin se on parasta, mitä sä voit itsellesi tehdä. Se on kaukan negatiivisesta asiasta. Onnellinen ihminen vetää onnellisia asioita puoleensa. Kyllä. No missä Ellu on 10 vuoden päästä? Oh my days! Oikeasti 10 vuotta, kun mä oon silleen, että mulla tapahtuu kuukaudessakin ja viikossa ja päivässä niin paljon asioita, että mä en todellakaan voi tietää, missä mä oon 10 vuoden päässä. Ja musta on ihanaa, että mun ei tarvitse tietää. Eikö se olekin? Joo. Koska sit sä et voi tietää, mitä elämä mahtavautuu eteen, jos liikaa rupeaa laatottaa sitä. Alan ole, koska mä oon 9 vuotta tähdännyt johonkin, mihin mä en edes niin kuin mennyt tai päässyt, niin silleen, että en mä halua niin kuin rajoittaa itseäni. Että jos mä laitan silleen, että mä haluan mennä vaikka tohon suuntaan, niin blokkaanko mä tämän kaiken tästä. Just näin. Niin sen takia on silleen niin kuin wide open. Vitsi, toi on mahtavaa. Kiitos Ellu ihan mielettömästi. Tää oli siis niin voimaannuttavaa, inspiroivaa. Mä olen ihan 100% varma, että kaikki, jotka meitä tässä kuuntelivat, niin koki ihan samalla tavalla, koska se, joka nyt ei ole ehkä uskaltanut ottaa jotain askelta elämässään, tämä on jäänyt liikaa pohtimaan. Do it. Nimenomaan. Kuunnelkaa häntä ja lukekaa kirja ja puukatkaa puhumaan. Varmasti inspiroidutte. Kyllä. Täältä tarinaa kuulkaa riittää. Kiitos tästä. Kiitos.